Kirjani Totuus taloudestasi haastaa sut pohtimaan sun ajatuksia ja uskomuksia rahasta ja mikä on sulle taloudellisesti mahdollista. Kirja sisältää tosi paljon harjoituksia ja konkreettisia työkaluja, miten sä saat sun varallisuuden kasvamaan ja miten siellä sun rahapussissa näkyy niitä euroja. Kirja on tarkoitettu kaikille niille, jotka haluaa taloudellista menestystä ja haluaa lisätä taloudellista liikkumavapautta siinä omassa taloudessa. Meillä on valittavana 3 erilaista tavoitetta. Taloudellinen turva ja tasapaino, taloudellinen riippumattomuus tai rikkaus. Ja nämä kaikki 3 vaatii vähän erilaista psykologiaa, strategioita ja rahan ja riskien hallintaa. Tässä kirjassa kerrotaan ne työkalut ja mitä vaaditaan, jotta näihin tavoitteisiin päästään. Palkan suuruus ei määrää sun taloudellista tulevaisuutta, vaan se löytyy sun jokapäiväistä rahan käytöstä ja siitä, kuinka paljon saat valmis tekemään sun tavoitteen eteen töitä.